EBT-poikamiesilmiö Espoosta iskee kauden avausottelussaan sunnuntaina BC Jyväskylää vastaan. EBT:llä on tällä kaudella vahvuuksina hyvä yhteishenki ja aika laaja materiaali. Meillä on todella kovat takamiehet, sellaiset laiturit, jotka on pelannut vieläkin kovemmissa sarjoissa kuin 1B-divari ja ihan maailmanluokan sentteri. Meidän joukkueessa on tällä hetkellä hyvä joukkuehenki. Ydinryhmä on ollut kasassa aika pitkään ja siihen on helppo uusienkin kavereiden tulla mukaan. Tule Espoolainen hallille kokemaan lentävän koripallon huumaa. Haluan myös samalla korostaa sitä, että koko ryhmän merkitys kokonaistuloksessa on erittäin oleellinen niin harjoituksissa kuin peleissä. Ja meillä on hyvä tilanne siinä, että on saatu nyt noin 15 pelaajan riittävän laadukas harjoitusrinki. Lounais-Espoosta ponnistavalta miesten 1B-divisioonan joukkueelta kysyttiin, mitä he odottavat katsojilta kaudella 2013-2014. Hyvä joukkue kasassa ja kaikki mahdollisuus menestykseen, joten tarvitaan myös se 6. kenttäpelaaja sieltä yleisön kautta. Toivon, että katsomo on joka kotimatsissa täynnä ja kannustetaan omia. On se tilanne sitten, että ollaan häviöllä tai voitolla. Niin. Mukana menossa Sika Katsomo. Sika Katsomo saa tehdä vastustajapelistä entistä vaikeamman. Mentiin Turkuun asti pelaamaan ja jokaisessa EPT-matsissa oli Sika Katsomo paikalla. Ja vaikka se oli pieni ryhmä, mutta sitäkin äänekkäämpi ja se oli hieno ele kannattajilta. I love those guys. They're great. They should be there every game. Aivan varmasti tulee olemaan aivan loistavia ottelutapahtumia. Vielä kun yleisöä tulee himpun verran lisää, niin sitten on aivan loistava meininki. Toivotaan, että saadaan meteliä sinne katsomaan. Vähän silmäparia lisää vielä viime kauteen verrattuna. Hallille mahtuu lisää väkeä. Espoolainen koriskulttuuri nousemaan. Miksei se voisi tapahtua Espoolainen hallissa? EBT:n yleisö kaudella 2013-2014 on toivottavasti yhtä äänekäs kuin viime kaudella. I expect them to be present and really be into the game, helping us win some games. And just have fun. Kaikki paikalle sunnuntaina 6.10. Jyväskylää vastaan. Kauden avaus Espoolainen halli. Oletko valmis haasteeseen? Nähdään hallilla.